Oppitunti 1, Smart Fitness Choice. Hei Anna, miten pysyt aktiivisena näinä päivinä? Hei John, keskityn lyhyempiin vaelluksiin ja voimaharjoituksiin. Se on fiksua. Lyhyet vaellukset on helpompi sovittaa kiireiseen aikatauluun. Täsmälleen. Ja voimaharjoitukset auttavat rakentamaan lihaksia ja kestävyyttä. Oletko kohdannut haasteita kuntoilurutiinisi kanssa? Joskus on vaikeaa pysyä motivoituneena, varsinkin kiireisinä päivinä. Ymmärrän sen. Mitä teet selvitäksesi noista päivistä? Muistutan itseäni siitä, kuinka hyvä olo minulla on harjoituksen jälkeen. Se on loistava motivaattori. Hyvä olo on niin vahva kannustin. Kyllä. Lisäksi yritän sekoittaa rutiiniini pitääkseni sen mielenkiintoisena. Asioiden sekoittaminen on tärkeää. Onko sinulla suosikkiharjoitusta? Rakastan joogaamista, se rentouttaa ja lisää joustavuutta. Jooga on ihanaa. Minun pitäisi yrittää sisällyttää se rutiiniini. Sinun pitäisi. Se on hienoa sekä keholle että mielelle. Etsin joitain kursseja lähistöltä. Onko ehdotuksia? Myös verkkotunteja on paljon. Se on superkätevä. Se kuulostaa täydelliseltä. Tutkin vaihtoehtojani ja aloitan. Oppitunti 2, tieteelliset läpimurrot. Hei Anna, kuulitko tuosta viimeaikaisesta tieteellisestä löydöstä? Hei John, kyllä. He sanovat, että se on yksi kaikkien aikojen tärkeimmistä löydöistä. Täsmälleen. Ensimmäistä kertaa tutkijat pystyivät osoittamaan, kuinka DNA toimii. Se on kiehtovaa. DNAn ymmärtäminen on erittäin tärkeää monille aloille. Eikä. Se voi johtaa läpimurtoihin lääketieteessä ja genetiikassa. Kuvittele mahdollisuuksia hoitaa sairauksia tehokkaammin. Täysin. Tämä voi muuttaa tapaamme suhtautua terveydenhuoltoon. Luuletko, että tämä johtaa myös eettisiin huolenaiheisiin? Ehdottomasti. Suurella voimalla tulee suuri vastuu. Kyllä, varsinkin kun on kyse geneettisistä modifikaatioista. Se on hieno viiva innovaation ja eettisten rajojen välillä. Samaa mieltä. Meidän on keskusteltava seurauksista. Mitkä ovat mielestäsi tämän löydön suurimmat edut? Mielestäni henkilökohtainen lääketiede voi olla valtava etu. Se räätälöisi hoidot yksittäisille potilaille. Eikö? Täsmälleen. Se tekee terveydenhuollosta paljon tehokkaampaa. On jännittävää ajatella tieteen tulevaisuutta. Oppitunti 3. Globaalin kaupan vaikutukset. Hei Anna, oletko huomannut kuinka taloutemme on tullut riippuvaiseksi tuontitavaroista? Hei John, kyllä. On mielenkiintoista nähdä, kuinka maailmankauppa on muuttunut. Eikö? Tällä riippuvuudella voi olla merkittäviä inhimillisiä seurauksia. Täysin. Se vaikuttaa paikallisiin työpaikkoihin ja teollisuuteen, eikö niin? Kyllä, monet ihmiset ovat huolissaan työpaikkojen turvallisuudessa tuonnin takia. Ja se voi myös vaikuttaa saamiemme tuotteiden laatuun.
Se on totta. Joskus tuontitavarat eivät ehkä täytä standardejamme. Lisäksi tavaroiden kuljettamiseen liittyy ympäristöongelmia. Täsmälleen. Merenkulun hiilijalanjälki voi olla melko suuri. Meidän pitäisi harkita paikallisten yritysten tukemista enemmän. Kyllä. Se voi piristää paikallista taloutta ja vähentää riippuvuutta. Ja se edistää kestävyyttä minimoimalla kuljetukset. Se on win-win tilanne. Mistä paikallisista tuotteista pidät? Rakastan tuoretuotteiden ostamista paikallisilta viljelijöiltä. Minä myös. Se maistuu paremmalta ja tukee yhteisöämme. Tehdään tavaksi tehdä ostoksia paikallisesti aina kun mahdollista. Hieno idea. Jokainen pieni teko merkitsee parempaa tulevaisuutta. Oppitunti 4. Ostostrategiat. Hei Anna, lähden tänään ostoksille. Pitäisikö minun etsiä jotain erityistä vai vain selata? Hei John, se riippuu siitä, mitä tarvitset. Onko sinulla listaa? Minulla on mielessäni muutama kohde, mutta saatan haluta myös nähdä mitä uutta. Se kuulostaa hauskalta. Selaaminen voi johtaa odottamattomiin löytöihin. Totta. Saatan löytää jotain, jota en tiennyt tarvitsevani. Täsmälleen. Joskus parhaat ostokset ovat spontaaneja. Oletko koskaan löytänyt jotain ihmeellistä selatessasi? Kyllä. Kerran löysin vintagetakin, joka oli täydellinen minulle. Se on mahtavaa. Vintage-esineellä voi olla tällainen luonne. He todella tekevät. Lisäksi on mukavaa, että on jotain ainutlaatuista. Olen samaa mieltä. Pidän mieleni avoimena tänään ostoksilla. Hyvä idea. Saatat törmätä paljon. Ja jos löydän jotain, jota rakastan, pidän sitä voittona. Täysin. Nauti ostoseikkailustasi. Kiitos Anna. Kerron sinulle, mitä löydän. Oppitunti 5. Uusien paikkojen tutkiminen. Huomenta Anna. Olen ajatellut käydä uusissa paikoissa. Onko ehdotuksia? Hei John, se kuulostaa virkistävältä ja nautinnolliselta. Millaisista paikoista olet kiinnostunut? Olen avoin kaikille. Puistot, museot tai jopa uudet kahvilat olisivat hienoja. Ei ole liian kaukana täältä ihana kasvitieteellinen puutarha. Se kuulostaa kauniilta. Rakastan olla luonnon ympäröimänä. Siellä on todella rauhallista ja kukat ovat upeita. Voin kuvitella. Onko siellä jotain erityisiä tapahtumia? Kyllä, heillä on usein työpajoja ja opastettuja kierroksia. Se tekisi vierailusta vielä mielenkiintoisemman. Ehdottomasti. Lisäksi voit oppia eri kasveista. Haluaisin sen. Entä kahvilat? Onko suosikkeja? Siellä on viihtyisä kahvila, jossa tarjoillaan upeita leivonnaisia ja kahvia. Naam. Olen aina valmis kokeilemaan uusia herkkuja.
Suunnitellaan päivä niin puutarhaan kuin kahvilaan tutustumiseen. Kuulostaa täydelliseltä ulkoilupäivältä. En malta odottaa. Oppitunti 6. Vesiputousten kauneus. Hei Anna, oletko koskaan nähnyt vesiputouksia valaistuna yöllä? Hei John, kyllä. Ne loistavat putouksilla valoja, jotka tekevät niistä entistä dramaattisempia. Se on upeaa, eikö olekin? Värit todella herättävät veden eloon. Täysin. Rakastan, kuinka valo muuttaa tunnelman täysin. Muistatko ensimmäisen kerran, kun näit ne valaistuna? Kyllä. Olin hämmästynyt kauneudesta. Se tuntui maagiselta. Minusta tuntui samalta. Se on kuin täysin eri paikka yöllä. Ja veden ääni lisää kokemusta. Ehdottomasti. Se on niin rauhoittavaa, varsinkin valoilla. Oletko käynyt muissa vesiputouksissa? Olen käynyt muutamissa, mutta yksikään ei ole verrattavissa täällä oleviin. Olen samaa mieltä. Näissä putouksissa on jotain erityistä. Ehkä meidän pitäisi pian suunnitella yökäynti. Kyllä. Olisi mahtavaa kokea se uudelleen yhdessä. Tehdään se. Tuon meille välipaloja nautittavaksi. Oppitunti 7. Luovuuden vapauttaminen. Huomenta Anna, luuletko, että jokaisella on luova puoli? Hei John, uskon niin. Jotkut ihmiset vain ilmaisevat sen eri tavalla. Täsmälleen jotkut säveltävät kaunista musiikkia tai maalaavat kuvia. Kyllä. Luovuus näyttää olevan heidän sisällään ja odottaa vapautumistaan. On kiehtovaa, kuinka luovuus voi ilmetä eri muodoissa. Täysin. Jopa kirjoittaminen voi olla loistava väline luovuudelle. Mitä haluat tehdä ilmaistaksesi luovuutesi? Nautin luonnostelusta ja joskus runojen kirjoittamisesta. Se on upea. Luonnostelemalla voit vannita hetket visuaalisesti. Kyllä. Se on hauska tapa dokumentoida ajatuksiani ja tunteitani. Pakastan sitä. Yritän usein kirjoittaa musiikkia, kun tunnen inspiraatiota. Se on hämmästyttävää. Musiikin kirjoittamisen täytyy olla niin täyttävää. Se todella on. Se on kuin tarinan kertominen ilman sanoja. Täsmälleen. Meidän pitäisi joskus viettää luova päivä yhdessä. Hieno idea. Voimme jakaa ideoitamme ja innostaa toisiamme. Oppitunti 8. Kasvisherkkuja Barcelonassa. Hei Anna, olen tutkinut ravintoloita Barcelonassa. Hei John, se on jännittävää. Tiesitkö, että siellä on paljon kasvissyöjille sopivia ravintoloita? Tuo Prerla. Se on hieno uutinen. Rakastan uusien ruokavaihtoehtojen tutkimista. Sinun pitäisi ehdottomasti kokeilla paikallisia ruokia. Heillä on uskomattomia tapaksia. Tapas kuulostaa herkulliselta. Mitä kasvisvaihtoehtoja kannattaa kokeilla? Voit kokeilla patatas bravasia, jotka ovat mausteisia paistettuja perunoita. Nam. Nautin myös tuoreista kasviksista valmistettuja ruokia.
Sitten tulet rakastamaan eskalivadaa, grillattua kasvisruokaa. Se kuulostaa täydelliseltä. Onko jotain tiettyjä ravintoloita, joita suosittelette? Kyllä. Flax et Kale I on suosittu paikka terveellisiin kasvisaterioihin. Olen kuullut siitä. He keskittyvät tuoreisiin raaka-aineisiin, eikö niin? Täsmälleen. Heillä on jopa upeita smoothieita ja jälkiruokia. Lisään sen listalleni. Terveellinen syöminen matkoilla on tärkeää. Ehdottomasti. Se pitää energiasi yllä kaikkia nähtävyyksiä. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan kaikkea tätä ruokaa. Barcelona kuulostaa uskomattomalta. Oppitunti 9. Vallan koneisto. Huomenta, Anna. Olen miettinyt, miten valtarakenteet toimivat yhteiskunnassa. Hei John, tämä on mielenkiintoinen aihe. Mitä tarkoitat valtarakenteilla? Tarkoitan sitä, kuinka järjestelmien on saatava peliin kaikki koneistonsa elementit. Säilyttääkseen hallinnan ja estääkseen kaikki yritykset heittää voimansa pois. Täsmälleen. On kiehtovaa, kuinka monimutkaisia nämä järjestelmät voivat olla. Kyllä, ja he käyttävät usein erilaisia menetelmiä pysyäkseen hallinnassa. Kuten propaganda tai taloudellinen vaikuttaminen, eikö niin? Kyllä. Ne ovat tehokkaita välineitä yleisen mielipiteen muokkaamiseen. On mielenkiintoista nähdä, kuinka historia on osoittanut nämä mallit. Ehdottomasti. Tämän dynamiikan ymmärtäminen on avainasemassa tietoon perustuvien valintojen tekemisessä. Miten luulet yksilöiden vastustavan manipulaatiota? Koulutus ja kriittinen ajattelu ovat olennaisia voimaantumisen kannalta. Olen samaa mieltä. Mitä enemmän opimme, sitä paremmin olemme varustautuneet. Kyse on siitä, että olemme tietoisia ympärillämme olevista voimista. Täsmälleen. Jatketaan keskustelua näistä aiheista. Ne on niin tärkeitä. Oppitunti 10. Liiketoimintastrategioiden laajentaminen. Hei Anna, olen miettinyt tapoja laajentaa asiakaskuntaamme. Hei John, se on hieno tavoite. Mitä strategioita sinulla on mielessä? Mielestäni meidän pitäisi harkita kohdennettuja markkinointikampanjoita. Se on fiksua. Viestien räätälöinti voi todella houkutella tiettyjä yleisöjä. Täsmälleen. Ja lopuksi meidän pitäisi hyödyntää data-analytiikkaa ymmärtääksemme asiakkaitamme paremmin. Kyllä. Tietojen analysointi auttaa meitä tunnistamaan trendit ja mieltymykset. On hämmästyttävää, kuinka paljon tietoa voimme kerätä asiakasvuorovaikutuksista. Eikö? Voimme käyttää näitä tietoja tuotteidemme ja palveluidemme parantamiseen. Ja se voi ohjata mainontatoimiamme tehostamaan. Täysin. Näin voimme tavoittaa ihmiset, jotka ovat aidosti kiinnostuneita. Onko sinulla esimerkkejä yrityksistä, jotka tekevät tämän hyvin? Monet teknologiayritykset käyttävät data-analytiikkaa räätälöidäkseen tarjontaansa. Se on totta. Kyse on yhteyden saamisesta oikeaan yleisöön. Kyllä. Olen innoissani nähdessäni, kuinka nämä strategiat voivat kasvattaa liiketoimintaamme. Minä myös. Paloitetaan näiden ideoiden toteuttaminen pian. Oppitunti 11.
Harjoituksen hyödyt. Hei Anna, olen keskittynyt kuntooni viime aikoina. Hei John, se on mahtavaa. Miten teillä on mennyt? Se on ollut hienoa. Olen harrastanut sekä kardio- että voimaharjoittelua. Se kuulostaa tehokkaalta. Oletko huomannut muutoksia? Täysin. He auttoivat minua kehittämään kestävyyttäni ja parantamaan myös ryhtiäni. Se on upeaa. Hyvä ryhti on erittäin tärkeä yleisen terveyden kannalta. Kyllä. Ja tunnen itseni energisemmäksi koko päivän. Liikunta voi todella kohottaa mielialaa ja energiatasoa. Ehdottomasti. Nautin myös sen tuomasta henkisestä selkeydestä. Se on suuri etu. Onko sinulla tietty rutiini? Yritän sekoittaa erilaisia aktiviteetteja joka viikko pitääkseni sen mielenkiintoisena. Se on fiksua. Monipuolisuus auttaa estämään ikävystymistä ja pitää sinut motivoituneena. Täsmälleen. Olen innoissani nähdessäni, kuinka paljon voin vielä parantaa. Oppitunti 12. Liikenteessä navigointi. Hei Anna, oletko tarkistanut matkamme kuljetusvaihtoehdot? Hei John, kyllä. Katsoin asemat ja niiden verkkosivut, se on aika käyttäjäystävällinen. Se on hienoa. Entä jos minun on otettava juna tiettyyn aikaan? Voit varata liput helposti verkossa tai asemalla. Hyvä tietää. Onko mitään alennuksia ryhmille? Kyllä, he tarjoavat usein ryhmähintoja, jotka voivat säästää rahaa. Siitä on apua. Minun pitäisi tarkistaa, onko meillä kaveriporukkaa liittymässä. Ehdottomasti. Yhdessä matkustaminen on aina hauskempaa. Entä aikataulu? Onko se usein? Kyllä, junat kulkevat melko usein, varsinkin ruuhka-aikoina. Se on kätevää. Entä aseman tilat? Useimmilla asemilla on odotusalueita, kauppoja ja kahviloita. Täydellinen. On mukavaa napata välipala odotellessa. Täsmälleen. Suunnittelemme lähtöaikamme viisaasti. Etsin parhaat reitit ja jaan ne kanssasi. Oppitunti 13. Niagaran taidejärvellä. Hei Anna, oletko kuullut Niagarasta järvellä? Hei John, kyllä. Se on niin kaunis paikka, varsinkin keväällä. Täysin. Se houkuttelee monia maalareita ja valokuvaajia ympäri vuoden. Maisemat ovat upeita. Kukkien ja maisemien tulee innostaa luovuuteen. Ehdottomasti. Haluaisin vannita osan tuota kauneutta valokuviin. Oletko koskaan käynyt kukkafestivaalin aikana? Ei vielä, mutta olen nähnyt kuvia ja se näyttää tajanomaiselta. Sinun pitäisi mennä. Värit ovat eloisia ja tunnelma eloisa. Kuulostaa täydelliseltä viikonloppumatkalta. Kyllä. Se on myös loistava paikka viininmaistajaisille. Viinin maistelua kuvaa. Se tekee siitä entistä houkuttelevamman. Täysin.
Vietettyäsi päivän tutustuen on mukava rentoutua paikallisen viinin parissa. Suunnitellaanpa matka sinne pian. Kuulostaa ihanalta kokemukselta. Oppitunti 14. Eurooppalaisen kulttuurin ydin. Hei Anna, mietin eurooppalaisen kulttuurin käsitettä. Hei John, tämä on kiehtova aihe. Mitä sinulla on mielessäsi? Uskon, että Rooman olemus ei ole vain historiallinen. Se edustaa laajempaa eurooppalaista ajatusta. Täysin. Eurooppalainen kulttuuri on rikas ja monipuolinen, eikä se ole rajoittunut yhteen paikkaan. Täsmälleen. Sitä ovat muokanneet monet vaikutteet vuosisatojen aikana. Kyllä, ja se sisältää taiteen, filosofian ja jopa kulinaarisia perinteitä. Jokainen maa lisää oman makunsa eurooppalaiseen identiteettiin. Kuuluuko tämä ajatus mielestäsi johonkin tiettyyn ryhmään tai instituutioon? Ei todellakaan. Se on enemmän kaikkien eurooppalaisten yhteinen perintö. Olen samaa mieltä. Se on monista eri langoista kudottu kuvakudos. Mitkä eurooppalaisen kulttuurin osa-alueet ovat mielestäsi kiinnostavimpia? Rakastan taidetta ja arkkitehtuuria, erityisesti renessanssin ajalta. Se on loistava valinta. Tuon ajan luovuus on todella inspiroivaa. Kyllä. Se osoittaa, miten kulttuuri kehittyy ja vaikuttaa tuleviin sukupolviin. Täysin. Tutkitaan sitä joskus yhdessä lisää. Oppitunti 15. Rannikkokauneus Nova Scotiassa. Hei Anna, oletko koskaan käynyt Nova Scotiassa? Hei John, kyllä. Kaakkoisranta on upea, eikö? Se todella on. Sillä on monia viehättäviä kalastajakyliä. Rakastan noiden kylien viehätystä. Niissä on niin ainutlaatuinen tunnelma. Täsmälleen. Jokaisella on oma luonteensa ja historiansa. Ja näkymät ovat henkeä salpaavat, varsinkin auringonlaskun aikaan. Kyllä. Rannikko on täynnä kauniita rantoja ja kallioita. Oletko käynyt siellä tietyissä kylissä? Menin Lunenburgiin. Se on Unescon maailmanperintökohde. Se on hämmästyttävää. Värikkäät rakennukset ovat ikonisia. Ne todella ovat. Ja merenelävät ovat myös uskomattomia. Tuore hummeri ja kampasimpukat ovat pakollisia. Täysin. Se on täydellinen paikka merenelävien ystäville. Oppitunti 16. Luonnon kauneus. Hei Anna, olen ajatellut tutustua luontokohteisiin. Hei John, kuulostaa hyvältä. Onko sinulla jokin tietty paikka mielessä? Mietin kansallispuistoa lähellä. Siinä on paljon puita ja kasveja. Se on täydellinen. Luonnonpuistot ovat niin virkistäviä ja rauhallisia. Täsmälleen. Lisäksi vehreyden ympäröimä on hyväksi mielelle. Varmasti. Onko paikka helposti saavutettavissa? Kyllä. Se on vain lyhyen ajomatkan päässä täältä. Erittäin kätevä. Hienoa. Mitä toimintaa voimme siellä tehdä?
Voimme vaeltaa, pitää piknikiä ja ehkä jopa käydä lintujen tarkkailussa. Lintujen tarkkailu kuulostaa hauskalta. Tykkään nähdä erilaisia lajeja. Minä myös. On kiehtovaa tutustua paikalliseen luontoon. Onko olemassa tiettyjä polkuja, joita haluat tutkia? Siellä on luonnonkaunis polku, joka johtaa kauniille näköalalle. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Haluaisin nähdä näkymän sieltä ylhäältä. Suunnitellaan päivä matkalle. Siitä tulee upea seikkailu. Oppitunti 17. Seikkailu odottaa. Hei Anna, oletko koskaan ajatellut käydä kansallispuistossa? Hei John, ehdottomasti. On niin monia kauniita tutkittavana. Tiedäthän, ne tarjoavat niin erilaisia maisemia ja aktiviteetteja. Täsmälleen. Patikointi, telttailu ja luonnosta nauttiminen ovat kaikki hienoja vaihtoehtoja. Entä jos suunnittelemme matkaa johonkin tänä viikonloppuna? Se kuulostaa fantastiselta. Mikä puisto sinulla on mielessäsi? Ei liian kaukana täältä, joka on kuuluisa upeista näkymistään. Täydellinen. Rakastan paikkoja, joissa on monipuolinen kasvisto ja eläimistö. Minä myös. Se saa jokaisen vaelluksen tuntumaan uudelta seikkailulta. Lisäksi se sopii loistavasti valokuvaukseen. Maisemat ovat aina henkeä salpaavat. Kyllä. En malta odottaa, että pääsen vangitsemaan kauniita hetkiä siellä. Katsotaan sää ja pakataan laukut. Hieno idea. Seikkailu luonnossa odottaa meitä. Oppitunti 18. Ruokailuvalinnat. Hei Anna, olen miettinyt missä syödä tänä iltana. Hei John, kuulostaa hauskalta. Millainen keittiö sinulla on mielessäsi? Haluan varmistaa, että meillä on vaihtoehtoja kaikille. Kyllä on tärkeää, että on valinnanvaraa. Ehkä paikka, jossa on monipuolinen menu. Täysin. Näin jokainen voi löytää itselleen mieluisen. Rakastan ravintoloita, jotka tarjoavat myös kasvis- ja vegaanivaihtoehtoja. Ehdottomasti. Se osoittaa, että he välittävät kaikista asiakkaidensa mieltymyksistä. Mitä jos kokeilisit uutta bistroa keskustassa? Olen kuullut siitä hienoja asioita. Heillä on erilaisia ruokia. Täydellinen. Mennään nauttimaan ateriamme siellä. Kuulostaa suunnitelmalta. En malta odottaa, mitä he palvelevat. Minä myös. On aina jännittävää kokeilla uusia ruokia. Katsotaan, tarvitaanko varaus ennen lähtöä. Oppitunti 19. Historian pohdintaa. Hei Anna, mietin muutoksia viime vuosisadan aikana. Hei John, tämä on mielenkiintoinen aihe. Mitkä ovat ajatuksesi? Amerikkalaiset kollegani, kun katsomme taaksepäin tätä merkittävää vuosisataa, saatamme kysyä, kuinka pitkälle olemme tulleet. Täsmälleen. Tekniikan ja yhteiskunnan kehitys on ollut uskomatonta. Kyllä. On mielenkiintoista nähdä, kuinka ihmisten elämä on muuttunut. Ja internetin vaikutus on muuttanut kaiken. Täysin.
Viestintä on nopeampaa ja globaalimpaa kuin koskaan. Mikä on mielestäsi ollut merkittävin muutos? Uskon, että sosiaalisen median nousu on muokannut yhteydenpitoamme. Se on totta. Se on kuitenkin sekä siunaus että haaste. Kyllä, sillä on hyvät ja huonot puolensa, mutta se on ehdottomasti vaikuttava. Kuten pohdimme, on tärkeää ottaa oppia myös menneestä. Täsmälleen. Historian ymmärtäminen auttaa meitä navigoimaan tulevaisuuteen. Oppitunti 20, peli päälle. Huomenta, Anna. Minulla on täydellinen idea meille tänään, mitä jos pelaisimme peliä yhdessä. Peli. Kuulostaa hyvältä, John. Mitä sinulla oli mielessä? No, ajattelin, että voisimme kokeilla sitä uutta strategiapeliä, jonka juuri ostin. Sen pitäisi olla todella mukaansa tempaavaa ja haastavaa. Oho, strategiapeli, vai mitä? Se on oikealla kujallani. Onko se meidän pelattavissa juuri nyt? Kyllä se on. Olen saanut pelin valmiiksi ja valmiina lähtöön. Sukellaan sisään ja katsotaan, kuka on parempi strategi. Olet mukana, John. Olen aina valmis ystävälliseen kilpailuun. Tästä tulee niin hauskaa. Mahtavaa. Aloitetaan sitten. Pelin tavoitteena on päihittää vastustajasi ja valloittaa avainalueita. Okei, kuuntelen. Millaisia liikkeitä ja taktiikoita voimme käyttää saadaksemme yliotteen? No, on olemassa erilaisia yksikkötyyppejä, joista jokaisella on omat vahvuutensa ja heikkoutensa. Sinun on harkittava huolellisesti käyttöönottoasi ja resurssien hallintaasi. Kuulostaa siltä, että minun täytyy todella ajatella muutaman askeleen eteenpäin. Ei hätää, olen valmis haasteeseen. Tehdään tämä. Se on henki, Anna. Minulla on tunne, että tästä tulee eeppinen älyn ja strategian taistelu. Ota se, John. En aio mennä sinulle helposti vain siksi, että olet ystäväni. Haha, en odottaisi vähempää. Selvä, aloitetaan laudan kokoaminen ja aloitetaan tämä peli. Kyllä, tehdään se. Tunnen jo kuinka adrenaliini alkaa nousta. Tästä tulee niin hauskaa. Samaa mieltä. Okei, ensimmäinen siirto on sinun. Näytä minulle, mitä sinulla on, Anna. Aloitetaan pelit.